Morjesta. Kato, moro, Janne. Mitä kuuluu? Ei, mitä sä pakkaat? Eikö sä tiedä? Ei. Tittasen tallilla muuttaa. Mitä? Joo, kyllä. Me vaihdetaan tallia. Ihan tosi? Kyllä. Tiedätkö sä yhtään, että minne? No ei mitään tietoa. Ei mitään, hyppää kyytiin, niin lähdetään kattoon. No okei, no lähdetään kattoon. Okei, ei mitään, lähdetään. Mitä muuta, Janne? Ei, Janne mitään. Tällä kertaa nyt ajaa, koska se kuvaa. Kyllä, vähän erilainen. Eli minne me ollaan matkalla? Me ollaan matkalla uudelle Tittosen tallille. Nyt tulee Tittosen talli 2.0. Tässä tää on kolmas tuotantokausi starttaa, niin kaikki on isompaa. Tulee iso juttu tulos. Hei, me ei olla muuten täysin unohdettu. Mä kertoo siitä, että EM 2019 jäi väliin. Niinpäs muuten onkin. Peruttu. Joo, kyllä. Eli ne voitaisiin periaatteessa vetää tonne uuteen tallijuttuun jollain tapaa. Joo, miten Suomen kisakausi? Ainakin kalenteri on tehty, mutta vähän on auki, et toteutuuko. No siis, sehän riippuu ihan siitä, että ennäs mitä eduskunta tai nämä päättäjät päättää. Niin. Ihan käsittämätöntä on siis se, että jos miettii, että meidän parkkipaikkakilpailu tulee 2.30 autoa. Joo. Me ollaan parkkipaikalla, keskellä ei yhtään mitään. Mm. Niin. Se kielletään, mutta nyt kun me ajetaan tästä monen paikan ohi, missä on kauppakeskus, mylly, kauppakeskus, skanssi, joo, prismat, sittarit, niin siellä on 1000-1500 ihmistä ja kaikki autot on vierekkäin. Kyllä. Ja meidän harrastus niin blokataan tällä sitten, no, me ei saada tulla ja kukaan ei kipeänä tulisi kisaamaan ikinä, kun ei voi kuunnella yhtään. Kyllä. Toisaalta kyllähän siinä blokataan kaikki urheiluharrastukset tuolle käytännössä. Muutkin, että... Kyllä. Ei auki, nyt ihan ainoa kuitenkaan. Tuohan tää niinku silleen yleisesti ottaa harmiinen tilanne, että tämä nyt tuli. Pitäis olla tämä. Jää nähtäväksi. Tähän saa vissiin kyllä siitä vaan. Kaikki jättää tähän aina voimaa autonsa. Asiahas. Sitten ollaan jossain jossain päin Varsinais-Suomea. Kyllä, tää. Se on ihan totta. Tallin pihalla. Otas kamera siitä. Joo, vaihdetaan tästä kuvaa ja... Noniin, katsotaan. Nyt on pikkuinen jänskä hetki. Lukot on säädetetty uudelleen. Aukeeko ovet? Kato, aukes. Mulla oikeesti ei mitään kärryä, mitä sisällä on tällä hetkellä. Sähköjä ei oo, mut mennään katsomaan. Okei. Okay. Sähköjä ei oo vai? Ei ole. Okei. Okay. Joo. Okei. Pitäisikö tämän oveen yläsilmän sähköä? Tuskin. Oh. Aika karva on. Joo, korkeutta on hyvin. On. Tänne sanoi lääkärätetty. Joo, aika jännä. Tämä on se terveistä sähköä. Kyllähän kiinnittää ole vai? No minä olin kiinni. Ah. Tämä on ihan pimeä. Hetkinen, testaa nostoa. Täällä ei ole sähköä, niin tää ei nouse ylös jää. Aukeeko toi pikkuovi tältä sisäpaikasta? En mä tiedä. No nyt on se raita, hyvä paikka tietää. Kato, löysin. Päästään ulos. Noni. Tää on tää asia on. Täällä tosiaan vesi tulee ja viemäröinti, että ne saa vessanpöntönkin kiriteltyä. Kyllä. Itse asiassa. Mä voisin käydä vilkaset niin tuon vessaosuuden. Pidä pikkasen ove auki silloin, kun mä käyn kattoo. Juu. Viimeinen paskahuussa täällä olisi. Kyllä. Täällä voi melkein asuukin. Mäkkäri on naapurissa, sieltä saa ruoan ja... Sitten tähän saa yläkerran, jos sais tehdä, niin sinne sais sängyä ja kaiken, niin ei enää elämät yhtään mitään muuta kuin pelkästään. Kyllä, mut joo. Mitäs tänne sitten on tarkoitus tehdä?
En mä oon miettinyt, en mä oon käynyt täällä yhtään. En mä... Paljonko neljä jo? Saa 35 vaan. Joo, eli paljon leveys ja pituus. Tää on 5x7. Joo. 5 metriä leveä, 7 pitkä. Tää on joku 5,5 korkea tai jotain. Olisiko, en mä tiedä. Tää korkeus on kyllä hyvä. Oh. Joo. Ei, mutta kyllä mä luulen, että tää Toyota pystytään nyt tärkkäämään. Tallista se ainakaan ei jää kiinni. Onko sun suunnitelma, suunnitelma samalla tavalla kuin vanhassa tallissa, että työkalut ja pöytä tonne päätyy? Ja... En mä oo yhtään pystynyt miettimään. Eka kertaa olisi tuli tänne käytännössä. En mä oo miettinyt mitään. Nyt täytyy alkaa puuhaa pikkuhiljaa. No mitä huomenna. Suunnitellaan tässä samaa tien. Lyödään tota hommapakettiin nippuun. Siis... Ensimmäisenä tarvitsisi saada sähköt. Joo. Se järjestyy varmaan huomenna. Mä en tiedä mitä täällä aikaisemmin on tehty, mutta ainakin täällä kaikuu hyvin. Aika karua aluksi, mutta kyllä mä luulen, että se tästä lähtee. Lähtee. Se ei ole ikinä siitä kiinni. Että paikka näyttää vaan se, että millaiseksi sen tekee. Kyllä. Kyllä mä luulen, että tässä selvitään vielä. Että... Ilman muuta. Joo, mutta ei mitään. Hei, tässä oli Tittosen tallilla tapahtuu uusi talli. Nyt ruvetaan huomenna värkkäämään ja katsotaan, millainen tästä aikanaan se tulee. Että ei mitään, pysykää kanavalla ja silloin kun Toyota tulee takaisin tänne, niin kaikki on valmista ja jatkuu taas. Niin kohti uutta kautta. No, miltä se näyttää? Se näytti ihan hyvältä. Tai itse asiassa näytti ihan siltä, mitä mä oletinkin sen näyttävän. Tuolta näyttää silloin, kun siellä ei ole mitään niin tehty vielä. Tuohan tuossa kaikki mahdollisuudet. Ihan pääsee puhtaat pöydät aloittaa. Pääsee, joutuu. Miten se haluaa ottaa? Kyllä. Ei tää nyt huonoa. Sijainti on aivan jäätävä hyvä. Siis niin kuin silleen, että jos nyt haluaa tältä alueelta tallin, niin siihen nähden. Tietysti. Kyllä. Periaatteessa täydellinen siihen nähden. Kyllä vain. Mutta ei mitään. Lähdetään kuule kohti vanhaa tallia. Joo, siellä on ihan purettavaa. Kyllä. Paljon purettavaa siellä ja huomenna tarvitsee muuttaa roinat tänne ja sitten katsoa, mitä sitten tehdään seuraavaksi. Kyllä, kyllä. Tonneksi on boosteria, minkä kanssa jaksaa painaa. Niin. joo, todellakin. Kiitos siitä Lauan Laudille ja Panimo Kiiskille ja J.J. Kustamisen Juho Jyrkälle. Jees. Ei mitään, pistetään kun on Volvo käyntiä, katsotaan. Nyt muuten ensimmäistä kertaa porukka pääsee näkemään, missä Tittosen tallilla sijaitsee. Meinaatko tehdään tää videolla? Joo, kyllä. Tän voi laittaa kuule. Eli okay. Tittosen tallilla sijaitsee tämmöisessä kohteessa. Eli missä me ollaan nyt tarkalleen? Ihan tarkalleen ei viitsi kertoa, mutta ollaan Turun keskustan lähettyvillä olevassa lähiössä. Joo. Tää on tämmönen omakotitalon alue. Tää on tämmönen hyvin perus talo, tie, kuntikkuja. Asiallinen paikka kuitenkin. Kyllä vain. Elikkä nyt tullaan kohteeseen, missä Tittosen tallilla tapahtui. Eli kyse, missä kaikki on kuvattu, on tämä. Kyllä. Ja tuolla taustalla näkyy talli, missä ollaan kaikki kuvattu. Ja nyt Tittosen tallilla tapahtuu. Siirtyy uuteen kohteeseen. Jes, näin tehdään.